παράς. Πίστε ότι έχει μία λάθη. Τα λένε. Του εννοώ. Σωστά λίγο δάχελε. Ωι χίλβε. Ιόνα χίλια. Τässä niinku raapaset tavallaan to työn. Tu mee kauemmasta. Ei oo fisu. Enää? Niin, joo, nyt. Jossain dösäri, niin pyörittäkää vaan tälleen. Tai sitten. Näytä siihen toiseen suuntaan vielä. Siihen mimeä vedä, vai osaako se? Tai Venä, mä voin tulla näyttää, miten mä pyöritän se. Venä. Nyt. Joo. Ja. No niin, nyt näytetään pari invardia. Ok. Mä vetän. Free first route. Vaan sille, että se näkyy kokonaan. Joo joo. Vedetään sporveri. Venä. Oh, no, mäkin voin vedä. Vedän nyt tosta vielä. Ok. Mäkin voin sit vetää jostain. Vedä tosta pienen yli. Yritä pistää ykköselle. Ei vaan tästä pieni yli. Joo. Joo. Lähetä kaares. Minikaares. Ja mä vedän sit Smithiin vardi. Ok, sit invardi. Vedä tohon spainin kaareen. No ihan sama. Minkä puolen kaaressa vedät? Ok. Ui vittu! No kaikki nyt tietää, että se saa. No niin, nyt mä vedän Smithiin vardin minis. Ota. Sekin saattaa sit mennä vähän pohjille. Tuo en osaa kaaristiin vaan. Varokaa! Venä? Ok. Vittu, vedä uusi. Tää ei oikein näkynyt. Vedä tuolta. Siit missä oot, sieltä kaaresta. Joo. Vittu, Venä, mä voisin vetää vielä jostain. Joo, mä kuvataan nyt jotain vitu tutoriaalia. Mene nyt. Yritä. Se olisi vitu bangeri.
Joo, joo, vedä. No viitti. Vedä vaan. Älä mieti, vedä vaan. Niin. Sen mä vedän. Ok. Venä. No vedä vittu vaan. Venä. Tuu tänne. Ok. Joo. Yes. Tässä oli nyt meidän... Leikkaa toi vittu. Tässä oli nyt meidän... Tää... opetustemppuvinkki. Niin. Toivottavasti tässä oli jotain. Käykää subbaa Juhanin ja... Joo, totta kai. Sit vielä teet tälleen. Kiitos.